Jätkö kiimaa? Pakpa. Ja nyt olisi vähän erilaisempaa peliä, nimittäin Cat Lateral Damage. Ja no, kun puhutaan kissasta ja damakesta, niin mä tiedän hyvinkin, mitä se meinaa, koska omistan kissan, joka näyttää ihan samanlaiselta kuin tämä yksilö tässä. Miksi minun kissani on tässä pelissä? Mut jo aloitellaan tää tutorial. Let's learn how to play Cat Lateral Damage. Okidoki, opetellaan vaan. Saanko mä tiku liikkua? Thank you. Eli mun pitää nokata näillä molemmilla tassuilla. Ja sit mä hyppään aika korkealle. Oho! Tämä ei nyt oikein mennyt suunnitellusti. Boing! Mä hyppään liian... Tää hyppääminen on liian epätasaista menoa. Pum! Sinne meni se. Ja sitten pum! Miu mau mau! Pystyykö tätä raapimaan? No ei pysty. Täällä on laatikko, vois mä rikkoa se? Ei mä voi rikkoa sitä. Boring! Uii! Ja sitten kukka... Voi kaktusraukka. Mun kissalla on tapana syödä kaktuksia. Mä en tiedä mikä ongelma sillä on, mutta se tykkää syödä kaktuksia. En mä kyllä tiedä sitten, että se on varmaan ihan normaalia kissalta, mutta se on ärsyttävää. Vaasi mene alas. Miau! Ja sitten taulu. Hui! Ei, mä en saa sitä taulua täältä. Hui! No niin! Okei, mitä mennä boksiin? Iana! Mene boksiin nukana, nyt on tehty tuo työni. Ja sitten... Mennään continue! Sitten kissa siellä, minua ei voi lukita tällä tavalla. Aika tehdä sotkua. Mieh. Täällä niinku liikkuu kaikki muu, paitsi se mitä paitsi mitä mä ajattelin. Vähän tyynyjä alas. Koska nyt on lukittu jonnekin. Ovet aukeaa. Miksi ovet aukeavat? Miten niin mut on lukittu, jos ovet aukeaa? Mut on lukittu yhteen huoneeseen. Sukka. Ja sitten nämä täältä. Minkä alas kaikki. Oh, mä en tiedä mitä mä pääsen tonne, mutta no. Sitten kissa, laukkaa retsureima. Rikotaan tuo kukka, rikotaan tämä kukka. No ja sitten tämä kukka, syödään se aivan pilalle. What is this? Mä sain jonkun lelun. Mä sain upgradeja täällä. Spii. Mikä pois! Täällä on lisää upgradeja. Mä en tiedä, onko se hyvä, että mun upgradet tulee tänne, koska... Onko tää kukka ehejä? Ei se oo ehejä. Mä sain eventin, mä en tiedä mitä mä tein. Täällä on paljon asioita, mitä voi tuhota. Täällä on kakkalaatikko. Minä syön omaa kakkalaatikkoani. Oi vessapaperia, se on parhautta. No, ja mä sain event upgrade. Mä en oikein tiedä, onks tää kovin kivaa, että ne tulee tänne huoneeseen. Mikä tämä on? Niinku silleen tänne huoneeseen, että mun pitäisi niinku saada aikaan jotain happeningiä. Pois tieltä ovi! Sitten mennään täältä näin, vähän niinku näitä, syödään. Mä en kyllä tiedä mitä sotkemista siinä on, että mä söin äsken. Täällä on paljon kukkia. Kukkia vaikka muille jakaa. Miksi täällä ihmisellä on näin paljon kukkia? Eikö se tiedä, että kissat tykkäävät kukista? Noin, mä sain senkin sieltä ja sitten tämä sieltä näin alas. TV! Me ollaan aina tarvittu uusi TV, joten hush. Pelikonsolit, mitä muinaisia ne pelikonsolit teillä täällä on. Minä rikon kaiken, onpa kivan näköinen peli. Pääsis mä ulos täältä, noin varma. Mä sain taas upgraden tänne, mä en tiedä mikä tuo on. What? Kaikki pitää saa lattialle. Noi, kaikki lattialle. Asukas tykkää, kun se tulee tänne taas.
Se on niin happy, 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 kun olen siivonnut hänelle kaiken tason puhtaaksi. Mä en vaan tiedä, mitä niinku... Aika loppuu! Mä mietin vaan sitä, että jos mä aika loppuu, niin pitääks mun niinku saada tietty niinku määrä näitä vai onko se jotakin väliä? Mä voin valita täällä alueen, minne mä haluan mennä. Nice, tää näyttää kivalta. Mennään museoon! Nyt mennään museoon leikkimään rikkomaan asioita! Minä haluan huomiota! Nuo ihmiset tulevat maksamaan! Oi, tuota on lisää kissejä! Kissejä, lisää kissejä! Lisää kissoja minulle! Ja ihmiset tulevat tosiaan maksamaan siitä, että ne on jättänyt mut huomioimatta minä syöntimään kukaan. Ja tää on Little Modeli, tässä ei ilmeisesti ole aikaa. Nice. Eli mun hyppääminen nostettiin ylemmäs. Noin, tipu vaasi, tipu. Tipu. Sä voit kyllä tippua, kukaan ei huuda sinulle, paitsi minä, jos et siellä tipu. Mikäs tämä on? Kirja. Noin, boksi, tipu. Noin, goodie, goodie, goodie. Ja sitten rikotaan lisää. Ho. Mä sain upgraden. Missä se on? Se on mun kukan päällä. Minun kukkani päällä on upgrade. Mikäs tämä on? Noin, mä sain taas upgraden. Lintu. Ja taas mun hyppyäni inkreasattiin. Wow, minä olen pieni jakuaari täällä museossa. Täällä on tehty jotain ihme kaupunkia. No, arvotaan kaksi kertaa, onko se kaupunki enää ja sen jälkeen kun... siinä on joku zombi. Oiskohan tää sitä Don't Bite Me Brr? En mä nyt usko, että on, mutta näyttää vähän samalta. Noi, kaikki alas, kaikki alas, kaikki alas, kaikki menee rikki. Mitäkö se museon työntekijä sanoo sit, kun se tulee tänne? Kuka ei saa ottanut kissan museoon? Halloo! Kissamuseo on yhtä kuin katastrofaalinen feili. Noi, kaikki tulevat maksamaan siitä, että me teettiin yksin museoon. Älkää ikinä jättäkö kissaa yksin museoon, koska se haluaa huomiota. Ja se, kun kissa haluaa huomiota, se tuhoaa kaiken. Rarr, ainakin minä tuhoan kaiken. Okidoki, eli mikäs tämä place on? Mut hetkonen! Kuka tuhosi Tyrannosaurus Rexin ilman, että mä sain tuhota sen? Mitä ihmettä? Nyt ei kyllä kaikki ole mukana. Mä en hyväksy tätä, että tää on tuhottuna täällä ennen kuin mä edes tulin tähän huoneeseen. Mä oisin tahtoo posauttaa sen. Kuuluuko sen mukaan olla rikkinäinen, kun mä tuun tähän huoneeseen? Mä haluan uskoa, että sen pitää olla rikkinäinen. Noin, ne munat tipahti lattialle ja sitten vähän lisää fossiilimunia maahan. Jos dinojen munat ei kuoriudu, miksi niitä myös pidetäänkään ehjinä? Mikä toi on todettavalta madolta? Okei, täällä on jotain superomituisia fossiilia, että ihan jotain kakkaa rantuloilta. Mä oisin tietää, että jos joku löytää dinosauruksen kakkaa, niin laittaako ne sen museo? Siellä ei oo ketään, se oli tyhjä yllätysmuna. Rikotaan tuokin muna, sieltä meidän nyrkkeilysäkkini, minä rikon sinut. Noin, se meni rikki, sitten sinä menet rikki, thank you. Hetkonen, tää ei mennyt rikki. Sinun täytyy mennä rikki, kun minä sanoin, että sinä menet rikki. Mäu, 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 ja lisää palloja. Tää aina kuvastaa planeettoja ilmeisesti. Minä haluan tuhota nämä kaikki pallot. Vaikka se ei mitään tuhottavaa, siinä on maapallo ja kuu. Ja täällä on sitten varmaan joku Pluto tai joku vastaus, on noin onnettoman pieni. Ja sitten täällä on näitä astronautteja, mukaan jotain kuukiviä, pöhö. Minä haluan kaiken uuden, mitä täältä voi saada. Mä en kyllä tiedä, mitä mä tein ja uusia tavaroilla, mutta kai mä jotain teen. Toki mä haluan, koska se on uusi pallo. Minun palloni. Noita mä en, koska minulla on ne jo. Ja sitten mennään tänne pääsiäismunakokoelmiin. Jotain vähän lisää kissitauluja. Täältä saa koiria! Mitä koiria?
mä sain koiria tähän peliin. Mä luulen, että on kissasimulaattori tai semmonen, mutta nähdään sitten, että saa myös dogeja. Tai sitten ne on koiria, jotka luulee olevansa kissa. Oi, kuinka on toinen yksi ja tänne. Ja tuolla on aivan... onks toi yksi kissa, jolla on kaksi päätä? Jos se on, niin meitsi haluaa sen. Mä haluan pelata sillä, jos se on oikeesti kaksipäinen kissa. Kaksipäinen kissa, I want it. En mä oikeesti halua kaksipäistä kissaa, mutta tässä pelissä mä haluan kaksipäisen kissa. Siinä on söpö kissi. Oi, siinä on aivan irretty kissi. Eli toisin sanoen kisu. Eli toisin sanoen metsin kissa. Okei, tuolla mä oon käynyt ja me ollaan tuhottu koko tämä mesta. Vähän ruukkuja alesteelta ja sitten näin surmuksia. Oh my, mä tipahdin. No rikotaan vielä nämä ruukut ja sitten vaihdetaan kättiä. Noin, minä olen valmis vaihtamaan kättiä. Miten minä vaihdan kättiä? Mennään pois täältä ja sitten. What is this? Ei se edes näytä yhtään tolta. Onpas ihana miuku. Objektiivisesti tämä kissa ja go. Please. Okei, tää on taas ilmeisesti tää sama kenttä. Jääkaappi OPC saami, siellä on paljon ruokaa. Kaikki lattialle, kaikki pilalle. Mun enää pilaa kaiken ruoan, mitä tällä ihmisellä on ikinä ollut. Mutta sitä mä en vaan tiedä, että miten mun pitäisi niinku saada nämä kaikki täältä ikinä tämän päivän aikana. On tää kissan elämä kyllä hauskaa, jos se on tällaista. Kun miettii, että tuhoat vaan joka paikan. Voila. Vaikka sanoa, että omalla tavalla mä ymmärrän mun kissaakin nytten vähän sen, että minkä takia se rikkoo asioita. Se on ihan piru hauskaa. Pitäisi välittää mistään, sä vaan rikot kaiken. Se minä rikon, minä tuhoan, minä saan huomiota. Mä saan aivan pian pisteet täyteen. Hip hip hurrei. Mä en vaan tiedä, mitä mä niinku vielä tiputtelisin täällä. Tämä on vähän problematiik. Täällä on näin paljon juttuja, mä en tiedä, mitä mä tiputan. No, tippukaa. Kaikki alas täältä. Oi. Complete! Näis, mä sain bokseja. Bokseja. Get in! Okidoki, metsi tulee boksi. Minä tulen. Ja sitten sinne nukkumaan tyytyväisen. Joo, semmonen. Mun mielestä tässä on se, että nämä on vähän niinku turhaan pitkiä nämä eventit, kun miettii, että niinku se aika ja se tekeminen, se on niinku, mun mielestä se on vähän liian pitkää. Mut joo, eiköhän toi kuitenkin ollut tässä tältä erää tämä peli. Toivottavasti tykkäsitte. Ja muistakaa se motivaatio ja nepulää. Ja me nähdään taas ensi videossa, ei pysy sitä rataa. Moikka!